Hey, Vaughn. Hei vaan kaikille seuraajille. Tervetuloa Joelin jumppakanavalle. Olen menossa nyt taas Helsinkiin. Ruoholahden Meijers kuntoklubille. Meijersin kuntosalille. Treenaamaan Miken kanssa. Sireenin Miken kanssa. Näitä rintalihaksia ja sitten näitä työntölihaksia käsissä. Ojentajia. Tervetuloa mukaan! Se kuka tämän vuoden ajan loi tai päätti, että siitä tulee tällainen, niin ei se tätä osa-aluetta suunnitellut ihan loppuun asti. Vettä 100, lämpötila 2 astetta, taivas pilvinen. Mikä tuosta vielä puuttuu? En mä tiedä. No, aivan sama. Mitä kurjempi sää, niin sen kivempihän se on vaan reenata sisällä. Onneksi harrastamme sisätilaa liikuntaa, eikä olla esimerkiksi suunnistajia. Sehän voisi harmittaa. Mut eikö se suunnistajat ole aina parhaimmillaan silloin, kun sataa vettä? En mä tiedä. Jes, jes, Meijersille matkalla. Siellä duunataan ojentajia ja rintaa Miken kanssa. Varmaan hörpätään kahvit siinä samalla. Auto jätän varmaan tohon Mellunmäkeen taas ja metrolla pamautan sieltä Ruoholahteen. Ei jaksa ajaa eikä Helsingissä ajaminen kyllä kiinnosta pätkääkään. Let's go! Kaksi kuukautta enää, niin sitten sä oot Haimaan lämpöä 3 viikkoa podeamaan. Mutta siihen asti mä yritän selvittää. Säädettyne, kun juoksee sulta. Kerkesit! No mä just katon, mä painotan. Nyt mä kuvaan täältä Mike poseerauksen peilis. Näin jalan, mä, vittu joku tulee hissiin, en mä kehtä. Mitäs tehdä ainoasti? Ei saa tehdä. Okei, okay, te. Tuhmeliini. Tuhmeliini, mikä? Mike Siron. Sama mies. Sama mies. Eri verkkarit. Samat verkkarit. No ne on kyllä. Kuinka voitte tänään? Todella hyvin. Aina. Kaikki on hyvin. Mulla on aina kaikki tosi hyvin. Hyvä, hyvä. Loistava. Loistava. Ja nyt entistä paremmin, just tuossa juteltiinkin, että lomareissuu pukkaa ja aletaan olla aika niissä päivissä, että voi ruveta fiilistelemään pikkuhiljaa niin kuin ihan tosissaan reissu. Japani. Sinne Osaka kautta Tokio ja okay. Sitten siellä Tokiossa taas perussetti. Joo joo. Onko muuten miten pitkät lennot? Se kestää 10 tuntia. Nyt joutui mennä Osaka kautta lentämään, kun oli ihan suori saanut enää. Ajaa, okei. Okay. Takaisin on lento kanssa 10.5 vai paljon se aika ei ole. Okei. Kyllä sinä kerkee perse puutua. Kyllä sen kerkee kyllästyä. Mutta eka kertaa V-lani on mulla, mä maksoin sen. Paljon muuten maksaa? 15 euroa laaki suunta. Sen maksas vaikka 50 euroa suunta, joo, jos ne vaan pyytäis. Saa aika kuluu edes vähän sitä läppää. Mutta onks toimiiks? Tossa mä oon ollut muutaman niin, lennolla, missä on ollut ilmanen wifi. Ja se on ollut niin susi, että sillä... Mä veikkasin, että jos mutta jos se maksullinen, niin mä luulen, että se... Se toimii. Niin, ja kyllä. Se voi niinku kyllä verättää, että se ei... Kyllä. Mutta on se nykypäivänä aika makea, jos oikeasti internettiäkin voit käyttää lennolla, niin... Siinä vaikka painat duunia tai teet mitä tahansa, no, surffailet tai... Todellakin, kun se on niin helvetin tylsää. Kyllä siinä yhden pitkän työpäivän pystyy vetämään kuitenkin, joo, vaikka mä sitten... Mä en vihaa niin kuin sitä istuvasti ja mä en saa nukuttua. Kyllä. Tiedätkö, mikä on mun pisin lento niin kuin vuorokauden sisällä? Niin kuin yhtä jaksosta lentämistä. No ei se nyt hirveästi voi yli 10 tuntia olla. Oho. On. 22 tuntia. Mutta sä oot pakko laskeutua. No niin, mutta sille ei yhtä jaksoa vuorokauden aikana. Mä olin tunnin Thaimaassa ja tulin takas. Tunni? Mun passista puuttuu yksi sivu.
Se oli leikat. Joku oli ilki valtana, niin leikannut mun passista yhä semmoisen sivun, tiedätkö, mihin tulee leima. Missä on leikannut? En minä tiedä. Mutta siinä passitarkastuksessa kato, se etsi ensimmäistä tyhjää sivua, mihin se lyö leima. Ja sitten siellä törrötti semmoinen puolikas sivu sitten ja sanoi, että Voi herra jumala. Ei mitään muuta kuin takaisin Suomeen. Tunni oli kentällä. Mä kysyin kyllä, että onko mulla vaihtoehto, jos mä en halua lähteä. Sanoin, että joo, että siinä on yksi vaihtoehto, mutta se tarkoittaa, että sä niinku vastustat virkamiestä ja se on sitten tähän paikalliseen putkaamme sitten. Ja sanoi, että sitten ne ei osaa sanoa yhtään, että milloin sä pääsit pois sieltä. Sitten jänistin kuitenkin. Olisi siinä voinut sitten pari viikon lomaa ehkä saakin Taimassa, jos olisi vastustellut. Niin, mutta... En tiedä, jos loma on. Niin, kyllä. Mut joo. Aikamoinen. Joo, kyllä. Saman vuorokauden aikana niin Taimaaseen ja takaisin. Mut se oli semmonen reissu. Sen jälkeen on kerran käynyt Taimaassa. Silloin kyllä kuumotti siinä tiskillä, vaikka mä olin kattonut sen passi 100 kertaa läpi. Mut silti mua kuumotti, koska se viime reissusta oli jäänyt niin paha trauma. Miten voi passista lähteä jälkeen? Se oli joku leikon. Se näkyy ihan saksilla. Oli semmoista niinku, se on saksilla joku kato. Mä en tiedä, kato, kun mä olin armeijassa siinä välissä, niin mun yksi frendi asui mun asunnossa koko vuoden. Kas siellä on ollut vaikka ketä, niin en mä tiedä, kato joku jotain puhelinnumeroa tarvinnut. Ah, tossa on kato tommonen vihko ja kirjoittanut puhelinnumeroa ja leikannut sivu irti. Mut se on tota, se on ihan hauska. Täytyy katsoa oman passit. Kyllä kannattaa, mut se on noinkin pienestä. Sano, tää on virheellinen asiakirja ja tällä ei tee yhtään mitään. Tää on yhtä arvokas kuin paperilappunen vaan. Tuulisin Taimaassa, että pääsis menee vaikka mitenkään. Joo, niin kyllä. Siis ois varmaan ehkä, jos mä olisin vilauttanut vähän fyffeä siihen, mutta siihen aikaan ei kyllä ollut mitään vilautta. Niin. Eiköhän ne sitä odottanutkin. Niin varmaan. Paljon olisi päässyt parikymmentä euroa päälle. Ensi kerralla pitää muistaa. Niin nyt kun on fyke. Niin, nyt kun on kato fyrkkä. Ei oo edelleenkään, mutta tota... Mut rahalla olisi ehkä voinut selvitä. No, sitä on turha päivitellä tuota jälkeenpä. Osaatko lyhyesti ytimekkäästi minuuttiin kertoa, että mitä me tehdään tänään? Ojentajia ja rinta. Rinta. Ojentajia me tehdään ranskalaispainotteista. Hyvin venyttävää raskaskuormalaista settiä. Kuulostaa hyvä. Ja rintaa pumpataan. Pumpataan rintaa, näytetään flyssä ja kaikkea muuta kivaa. Joo. Mä en voi punnertaa paljon, mutta joo. Kun tehdään. Kyllä, hyvä. Kumppi sinne ainakin hommataan siis ihan vaan. Niele pillerisi poika. Karretiinia, ei ole mitään horvaa. Eikö ole? Ei ole. Isoja punaisia dianapoloja. Ihan vaan ruotsalaiset jotakin ALC. Huhhuh, sit mennä. Nyt Mike käski, että otan nämä pillerit, mene vessaan. Ja täällä pitää nää kulma ottaa, koska näitä ei ihmisten ilmoilla saa kulma ottaa olleskaan. Sit täällä on tämmönen liemi. En tiedä yhtään mitä tässä on, mikä antoi nää vaan. Rich Piana sanoi, whatever it takes. Pois. 16, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139
Okei, reeni tehty. Kyllä. Tohon no. Hyvä setti. Taas tosi paljon semmoista erilaista, mitä itse on tottunut tekemään. Ja sehän on just sitä, mitä täällä tulee aina hakemaankin. Eli nää viikonloppuiltareenit on tosi väsyneitä silleen, että itellä on puhti pois. Niin on mukava tulla uuteen miljööseen tai eri miljööseen eri juttuja tekemään. Ihan eri tavalla innostuu. Väsymys unohtuu. Saa tehtyyn kovan rinnan. Kova rinna, eli kovan treeni. Kyllä. Kyllä se on vaan pakko saada näille viikonloppuillolle aina joku frendi mukaan, koska mä tiedän vaan itsestä se, että asennetta puuttuu sen verran, että en saisi tehtyä itse kovaa treeniä, joten me ajelen vaikka Helsinkiin sitten. Nyt me mennään pukuhuoneeseen poseraamaan. Tämä on kyllä jännittävä ovi. Tämmösiä meillä ei ollut tuupovarassa, ei sitten laisinkaan. Voiko tuohon jäädä väliin? Ei oo Porvoossa ainuttaankaan karusellioven. Mennäänkö piiloon? Mitä sä haluat tehdä mun kanssa, jos piiloon pitää ei, mennä kameran kanssa? Jotakin juttua, niin vedän vaan. Mikähän firma tähän on tulossa? Mikäköhän paketti tossa? Ota tuo ja vie naisille ja sano, että onko tyhjä? Onko tyhjä? Ei. Jollain on ollut pieni himo aukasta paketti. Mut mä oon aika malttamaton, jos mä menen jonkun paketin hakemaan postissa, niin monesti mä aukasen sen ennen kuin mä pääsen kotiin. Mä revin autossa. Joo, mä oon ihan kauhean. Mä en tiedä mitä mä oon tilannut. Ai totta. Hei, tohon nyrkki vielä kerran. Hei, pistetään saputehostus. Hyvä. Hyvä erilainen jumppa ja mukavat jutustelutuokiot ja kello on, en tiedä, viittavalle karvanen käsi, mutta kai toi jotain 9. 9. Yhdeksäs, kiitos, joo, ei taas tästä. Hei, kiitoksia sinulle tästä näin. Kiitoksia. Hyvä, kiitoksia Majors kuntosalille tästä ehdottomasti. Jos olette Helsingistä tai vähintäänkin Ruoholahden ympäristöstä tai oikeastaan ihan mistä vaan metrolla pääsee tähän lähelle, niin vähintäänkin kokeilemisen arvoinen sali. Aitoa bodybuilding-meininkiä. Mä lähden löntystelemään tuonne metroon, se on taas lauantai-ilta ja väki voi olla vähintäänkin sekaavaa. Minä yritän leikki kans myös sekaavaa, niin me sinne sopeudun sekaan sitten. Niin. Siellä metron varrella on Tienposkessa semmosia, kun ne on kuullut, että metro on semmosia kannustusjoukkoja. Hyvä, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin ensi kertaa. No nyt.